Termus ja tervetuloa Tekniikkaluolaan. Vihdoin ja viimein. Ei mitään. 2A. Eli Nothing Phone 2A. Firman ensimmäinen ihan aidosti budjettiluokan puhelin. Ensituntumat tässä hetkessä juuri teille. Tervetuloa mukaan videolle. Testilaitteen saaminen meinasi olla vähän pitkän siiman päässä, mutta kun tarpeeksi nyppi, niin kyllä se sitten vihdoin ja viimein onneksi onnistui. Tässä on vähän pakettia ja täältä löytyy itse laite. Eli tosiaan tästä löytyy itse puhelin ja sitten paketissa on ihan USB-C-piuha. Ja sitten täältä löytyy vielä tämmönen hauskan näköinen SIM-työkalu, mikä noissa edellisissäkin malleissa on. Mutta hyvin tämmönen minimalistinen pakkaustyyli, mikä nyt melkein nykypäivänä joka laitteessa tuntuu olevan. Mutta katsotaan sitten itse laitetta. Eli tosiaan noista kalliimman pään Nothing-laitteista poiketen, niin esimerkiksi takakuori tässä, se on muovia. Ja tää on muutenkin selkeästi edukkaamman tuntuisen laitteen semmoisen viban antava, mutta ei nyt välttämättä kuitenkaan ihan semmoinen halpis. Että materiaalit vähän poikkeaa, mutta kuitenkin tää on aika semmoinen stydin tuntuinen, jämäkkä ja sillä tavalla. No kamerat tietysti täällä on eri tavalla kuin ne on noissa aiemmissa laitteissa, Phone 1 ja Phone 2. 50 megapikselin sellaisia molemmat, eli pääkamera ja laajis. Etukamera on 32 megapikselin sellainen. Näyttö on 6,7 tuumainen AMOLED-näyttö Gorilla Glass 5, eli näytön nyt luulisi sitten kestävän ihan mukavasti. Akun kapasiteetti on 5000 mAh ja se latautuu maksimissaan 45 wattin teholla. Langatonta latausta ei löydy. Ja järjestelmäpiirinä tässä on tosiaan tuo Mediatekin Dimensity 7200 ja Pro siihen päälle. Laite sanoo meille hello, pistetään se päälle ja katsotaan, että mitä se meille oikein tarjoilee. Voitaisiin ihan piruttaa katsoa, että miltä tämä Nothingin käyttöönotto nyt sitten vaikuttaa. Eli tässä on hyvin tämmöinen omanlaisensa systeemi. Nyt me ei yhdistetä mobiiliverkkoon. Näettekö mun hienon camin tuossa noin? Niin se tuossa heti huomasi käyttöönottaessa, että kun näpytteli tuohon tietoja, niin toi haptinen palaute on yllättävän mukavan tuntuinen. Siitä tulee heti semmoinen, niin se on jännä juttu. Tällaisella pienillä asioilla saadaan yllättävän fiksu ja semmoinen laadukas fiilis laitteeseen. Sitten sormenjälkilukijan käyttö. Aika mukavasti se tuohon tallentuu. Ja noin Nothing OS 2.5 täällä meitä tervehtii. Nothing more, nothing less. Ja niin kuin huomataan, takaa löytyy Glyph-liittymä. Eli puhelut. Aseta tietyt ilmoitukset toimitettavaksi pysyvästi Glyphille. Eli käytännössä voi jonkun sovelluksen laittaa sillä tavalla, että niin kauan toi valo pysyy päällä, kunnes sä sitten reagoit siihen ilmoitukseen. Ja Glyph-ajastin, mistä mä oon itse asiassa shortsenkin tehnyt jossain vaiheessa, niin se löytyy myös tästä. Ja nyt sitten voidaan valita tämmöinen visuaalinen tyyli. Tämä Nothing-tyyli on tämmöinen hyvin mustavalkoinen pienillä väriaksenteilla ja sitten tämmöinen oletus Android, niin se on tommonen, oletus Android. Otetaan tämä Nothing-tyyli. Katsotaan, mitä sieltä meille paljastuu. Akku on vähän vähissä, mutta sehän helpottaa lataamalla. Täältä näyttää nyt, täältähän tuli heti otsikko. Älypuhelin ja kuulokemarkkinoiden haastaja Nothing ylitti 3 miljoonan myydyn tuotteen rajan. Ja täältä se nyt näyttää. Aika perus Android. Aika perusmeiningillä. Tai ei oikeastaan ihan perusmeiningillä, vaan tämmönen hyvin omanlaisensa tää on. Mä toisaalta tykkään tässä. Tää on semmonen vähän erilainen. Ja sit siellä on kuitenkin vaihtoehtona se, että sä voit ottaa sen ihan täysin perus
Android-meiningin sieltä käyttöön. Koska jos nyt tässä vaikka verrataan, mulla on tässä vieressä Samsungin A55, niin niissä on hyvin paljon. Itse asiassa Nothingin taitaa olla, onko peräti ihan saman kokoinen. Mutta ei ihan hirveästi eroa kyllä näytön koossa ja muutenkin. Samsungilla on tietysti omanlaisensa käyttely. Toisaalta mä tykkään tästä esimerkiksi Samsung ilmoitusvalikosta, että se menee tänne alas asti. Ja joitakin toimintoja on helpompi käyttää tästä niin kuin alareunasta. No kyllä tässäkin tietysti jonkun verran tullaan alaspäin, mutta kyllä siitä vähän jää ehkä hyödyntämättä Mutta tää on vähän se oikeastaan, että mistä sitten itse pitää. Voisi periaatteessa vaikka vertaillakin vähän A55 ja Nothing Phone 2A:ta jossain ihan omalla videollaan. Pistäkää kommenttia, jos haluatte tämmöistä. Ja näin sitten päästiin joitakin päiviä eteenpäin elämässä. Nyt on Nothing Phonea käytelty tosiaan muutamia päiviä tässä ihan Daily Driver-laitteena, eli siis siinä laitteena, missä meikäläisen SIM-kortti ja kaikki päivittäiset tärkeimmät tapahtumat noin sanotaan, että somen ja muun kautta ja viestimisen kautta tapahtuu. Ja tämä on oikeasti toiminut oikeinkin hyvin. Mä ensin ajattelin, että onko tämä muovinen takakuori ja muut vastaavat, että tuleeko tästä semmonen halpis fiilis tai muuta vastaavaa, mutta ei. Tämä on ollut oikein miellyttävä käyttökokemus. No okei, sen mä huomasin tossa, että jos vaikka niin kun otetaan haastavissa olosuhteissa kuvia, niin sit siellä rupeaa tapahtumaan yllättävän paljon niin kun prosessointia siinä kuvanottohetken jälkeen. Tossa pieni videonpätkä siitä, niin näette mitä tarkoitan. Mut muuten aika jees. Toki kamerat nyt ei ole semmoista niin kuin lippulaivatasoa, mutta näillä pärjäilee. Ja sanotaan, että arkisessa elämässä varmasti ihan ok suoritus. Toki perehdytään niihin sitten ihan varsinaisessa arvostelussa paremmin. Nothing Phone 2A:n etukamera tekee tämmöistä jälkeen videokuvauksen osalta. Puhutaan siis Full HD-videosta maksimissaan 60 kuvaa sekunnissa, tosi nyt kuvataan 30 kuvaa sekunnissa. Tältä se näyttää ja kuulostaa hyvässä valaistuksessa ja näin edespäin. Ai niin, ootko muuten muistanut tilata Technicolor kanavan? Mutta kokonaisuutena mä sanoisin, että 359 € hintaan, vaikka nyt on vähän muovia sillä tavalla, niin silti Nothing Phone 2A tarjoaa aika kivan kokemuksen. Ai niin, tietysti laitetta pitää verrata The One and Only Nothing Phone 1. Katsotaan vähän, että kuinka nämä vertautuu keskenään. Ja näin ollen mä ainakin varovaisesti tässä nyt ensi kokemusten perusteella uskaltaisin suositella tätäkin laitetta. Ja tässä jatkan tällä samalla toteamuksella, mistä puhuttiin tuossa viikonlopun podcastissakin. Eli kyllä, kohtuuhinnalla saa jo ihan oikeasti hyviä puhelimia, mitä varmastikin valtaosa ihmisistä käyttäisi ihan sujuvasti ja mielellään. Ja Nothing Phone 2A kyllä sujahtaa siihen kategoriaan oikeinkin mainiosti. Mulla on suunnitteilla nyt ainakin tuosta vertailua, eli Nothing Phone 2A ja Samsung A55. Ja katsotaan, jos siihen saisi jotakin muitakin. Huudelkaa mulle kommenteissa, jos ei rupea kuuluu, niin pistetään hommaa vauhtia. Mutta tässä nyt oikeastaan alkutuntumat tästä laitteesta. Ja ei muuta kuin nähdään ensi videon merkeissä. Karri kiittää. Ja kuittaa.